Olemme Majorsilla syömässä pullaa. Onko itse ostanut? Leivoit itse. Ai saakeli. Täällä on kyllä hieno palvelu. Testissä uusi Majors-symi. Koska sitä aukesi? Nyt ei siitä kauaa ole. Elokuun lopussa. Lokakuun puoliväli on ne. No suunnilleen 2 kuukautta. Joo. Vähän vajaa. Pekka ei ole syönyt koko aamuna sen takia, että se saa pullaa täällä. Tosin se ei tiennyt sitä, mutta sehän kannatti. Joo. Meillä sattui tällään soppelisti, että meillä on tämmönen viiksivallujen kokoontuminen. Tämä vähän vaikuttaa tämmöiselle tarkoituksenmukaiselle. No meillä tää on, mutta en mä muistanut, että sullakin on viiksi. Eli sillä lailla ei tota. Ei ollut ihan niin loppuun asti ajateltu. Miten on elämä jatkunut? Mukavasti, saa syödä. Niin. On se kummasti tuo energiaa elämään ja arkeen. Mä en oo ihan hirveästi edes viittinyt, mikä mä eilenkin iltapalan jälkeen sitten vielä pari murolautasillista nappasin siihen, kun oli niin saatanan kova nälkä. Niin. Ja sit kun mä söin taas liian vähän eilen, niin sen heti huomaa illalla sitten. Ne illat on aika pahoja, koska siinä tekis monesti mieli niin, vähän. Ei mulla tässä päivällä ole mikään ongelma, niin, vaikka ei niin, se mitään. Kyllä. Mulla oli perjantaina alempana kuin kisossa. Nyt se on siinä jossain 6-7 välillä, pari kiloa. Aika maltilla. Kyllä mä yritän sitä pitää aika hyvin. Se vaan, että kun saisi vähän liikuttua. Onko jäänyt liikkuminen vähemmälle tietin jälkeen? No ei, mutta siis sillä niin kun koulu niin paljon kaikkea muuta, niin esimerkiksi ei päässyt reenaamaan. Mm. Huomaa heti, että mulla se reeni vaikuttaa niin tosi paljon siihen painoon. Mutta onhan tämä ihan kiva, kun voi vetää pullaakin ennen reeniä. Mm. On, kyllä. Se on vähän erilaista elämää. Mm. Mitä me reenataan? No, te sanoitte, että rintaa ja olkapäitä ja ojentajia. Joo. Treenaatko sä niinku 2-kosta nyt vai? Joo. Joo, okei. Miksi? Se tuntuu kaikista voimalle. Monta kertaa sä reenaat? 4 kertaa. Joo. Viime viikon mä yritin olla reenaamatta, mutta kyllä mä sitten muutaman kerran kävin vähän reenaamassa. Niin, niin. Tekin mieli mennä jo reenaamassa. Niin. Se on ihan hyvä merkki. On se joo, ja sitten just se, että ei nyt tarvitse satana painaa päätyä ihan kaikkea. Mäkin on tehnyt ihan puhtaasti semmoista parisarjaa, jotain 12 toistua sinne RP8 suunnilleen. Silleen, että saa niinku tehtyä, saa vähän sitä fiilistä siitä ja ei kuitenkaan niinku kuormita ihan liikaa sitä. Eilen oltiin pojaankaan, vitsi oli hauska. Katoin Instasta. Se ei ikinä ennen kuin päässyt salille mukaan, siis niinku reenaamaan. Mm. Missä te olette teille reenaamassa? Siinä meidän lähellä, Kangasella. Siinä on semmoinen pikkusali. Se on hyvä. Vedetään nää tässä ja sitten otetaan järjetön Majorsin testi. Järjetön, tosi järjetön. Mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. Mutta ensin ladari. Toi on ollut hirveän kauan loppu sun kaupasta. Mut ei oo enää, nyt sit on. Se on niin hyvää, niin se loppuu. Pitää tulla enemmän sit. Kyllä. Varastoa. Niin. Omaa varastoa. Mm. Yläviisto, sitten on tasa ja sitten on toi saibeksi. No pitäisikö oikein ihan saibeksilla lähteä? No siis se on ihan jees. Voi olla, että se painopakka, no kyllä se riittää. Kyllä se riittää näissä reenissä. Tää on ihan jees. No. Minkälaisia sarjoja sä teet nyt, niin kuin normaalisti? No nyt mä teen 8 ja 10 väliä suunnilleen. Niin, päätyy vai paljonkin vai jäät? No, semmoista semi. Ei mitenkään niinku erityisesti kevyesti, aika normisti. Joo, mä ajattelin vaikka tuota pakkaa, että mitään mä asun tuota liikkeelle varmaan kohta. Tuntuu se lähtö niin raskaalta tuossa. Sä voit siirtää sitä penkkiä vähän taaemmas, jos sä haluat katsoa sen lähtöasennon silleen, että... Jaa, kato, onks tässä se on hyvä, hieno. Se on hyvä, sen saa aseteltua silleen, että se lähtee oikeasta kohdasta. Sitten kun ne sais vielä tähän niin kuin näihin semmosen, että on selkänojan kulman pysty säätää. Kyllä. Niin sit ois tosi hyvä. Esimerkiksi tuon hammerit on sellaiset. Että sä joudut menee siihen, sen jälkeen sä haet vasta asennon. Kato, mulla on täällä tämmöstä. Joo, kyllä. Noilla sen saa. Palikat, kyllä. Meidät vähän kiinnittää huomiota näihin juttuihin, mitä Pekka tekee. Löydätkö sä sieltä jotain, varsinkin tuolle rinnalle, mitä se kandes niinku fiksata siitä, että sä oot sen pihviä enemmän. Täällä onko podikaupan seikkari. Tää on hieno sali. No näinhän se on. Ah,
Arnoldille yksi vielä. Jep. Paina. Joo. Hyvä. Just noin. Se oli sopiva. Se oli just hyvä. Ensimmäinen tissiliike oli siis tommonen yläviistopunnerrus pakkakoneella. Seuraavaksi mennään tohon ristitaljaan, jolla oli siihen joku hieno ajatus, mitä tullaan tekemään. Toi on hyvä. Tää on sairaan. Todella hyvä. Onko tää niinku flaissipunnerrus vai punnerrus? Flaissipunnerrus tonne. Mikä se hienolta nimeltään olikaan tämä suuntaus? Kostalpek. Kostalpek, just se. Sitähän mä hain. Tämähän näyttää hyvältä. Voit pitää kädet lähempänä kylkeäkin vielä. Täältä? Joo. Yes. Tää on painaa, saakeli. Paina vaan käsi suoraksi. Ei saa! Hyvä. Se on vähän raskas. Ei riitä voimat. Laittaishan ne suoraksi, ei, riittäis. Kyllä se tällään menee vielä jotenkin, mutta... Sit kun on nuo kädessä, niin ei meekään. Kostalpekki, eli se on niinku rintalihaksen alaus. Alasäikeet. Alasäikeet. Josko mulla kyllä käet nuippää? Mä pidin niinku... Näin. Niin sä käänsit vähän tonne noin. Vähän vois niinku auki näistä. Kyllä. Ne sais olla tolleen neutraalisti. Joo. Kyllä mä veikkaan, että Pekal voi tulla vähän niinku nois rintaliikkeissä helposti se... Vähän niinku turhan pitkälle se. Niin. Se et käsi. Se aukee niin. Tuolta takaa tai lavasta tai jostakin. Niin. Siis saa se aueta, mutta se on niin, vähän rinnan rakenteen mukaan. Niin. Niin tavallaan jos katsoo, että sen kiinnityskohdat olisi niinku samassa linjassa tässä, niin vähän riippuu sit rakenteesta, niin voi olla, että Pekal tulee se olkapää vähän vahvasti ja se menee tavallaan niinku se ei lyhene, vaan se lähtee jopa taas pidentymään se rintilihas, niin, jos se menee tonne liian eteen. Aivan. Mutta millä se sen korjaa nyt? Siinä etuasennossa, kun ne kädet on tuolla, niin sit vaan mallaa siinä, että katsoo, että ne kiinnityskohdat olisi suunnilleen samassa linjassa, eli se olisi mahdollisimman lyhyt se lihas. Niin tavallaan ihan vaan ottaa ekaksi aina se asennon tuohon ja katsoo, että onko se tossa vai tossa, kun se on joka ihmisellä vähän eri kohdassa. Niin. Niin voi olla, että Pekal se tulee se olkapää vahva, niin se vähän tulee niinku pidemmälle. Niin. Helposti ja se olkapäällä niinku kompensoi sitä jonkun verran. Ja sitten se rinnan rooli jää siinä vähän pienemmäksi. Ja sitten se myös auttaa, että nois punneruksissa just, että se käsi ei aukee tonne ja se olkapää pääsee niinku niin. Vahvaan asentoon, vaan niin, se tulisi just kyllä. Läheltä tosta, jolloin se etuolkapääkin on niinku kähtynyssä mutkalla tosta, jos se on niinku aika vaikeassa asennossa tuottamaan niin, voimaa siihen. Niin, että saisi vaan sen samaa linjaa ne kiinnityskohdat tosta rintalastani ja sitten se, mikä kiinnittyy tuonne olkaluuhun. Niin samaa linjaa. Hyvä. Jep. Tule. Hyvä. Meinaa tulla pumppi. Viekö paino miestä vai mies paino? Niin. Muahan on hauska tässä just se, että mulla on sama kaikki pekdekit ja muut, niin mä saan tavallaan tohon tosi hyvin. Mutta tää, varsinkin kun mulle tulee pikkusenkin painetta tonne rintaan, niin... Ei mene enää. Ei mene yhteen. Mut siis se on luultavasti enemmänkin sitä, että se on vaan niin heikko täällä. Niin se lyhyimmillään se niin, tavallaan, että... Nyt jos tässä saatana pelkkiä näitä, että sinne saisi ehkä sitä paukkua lisää. Et se tulee tosi äkkiä vastaan. Joo. Niinku. Lisäsitkö sä tähän painin? Mä ajasin kaksi. Saatana! Se vie voimat aika hyvin sieltä niin kuin lyhyeltä lihaspituudelta. Ei yhtään syö miestä, kun tuossa painaa saakeli. Mikä sä oot? Classic physique mies perkele 20 ja itse kun olet seiskas. Mutta ilmanko jos se laittoi painoa lisää. Toki podareille podareitten painot, kyllähän se näin pitäisi ollakin. Pysäytä siihen eteen. Ota vähän olkapäätä taaemmas. Noin, ja sit ei tarvii välttämättä yhteen, vaan painat vaan käden suoraksi. Noin. Näyttää ihan eriltä. Joo, nyt ne on niinku...
Jes. Hyvä, etkä päästä niitä olkapäitä sinne eteen lopussa. Just näin. Hyvä. Hyvä. Tosi paljon paremman näkön. Hyvä. Samassa kohdassa. Sä pystyt itsekin katsoa sen tavallaan, kun sä otat sen jännityksen, niin toi kohta ja sit tosta, niin katsot, nyt ne on niinku samassa linjassa. Äsken se lähtee vähän tonne, niin silloin se tavallaan saatat tosi paljon tosta etuolkapäästä myös siihen. Kun ne on tossa samassa kohdassa, niin silloin se, niinku, se on hyvässä asennossa tuottamaan voimaa se rinta. Ja se olkapää ei taas pääse niin hyvin siihen. Mä jotenkin kato, mä oon aina miettinyt tää sillä, että kun Pekalla on niin vahva selkä, joo, että se tavallaan käyttää sitä sieltä niin paljon, mutta toihan se onkin sitten vaan, että mä oon jotenkin ajatellut, että sä aukaset etteikö lavoilla niin paljon. Voi se olla, että se sieltäkin niinku vähän avittaa, mutta siis, varmasti myös olkapäällä. Mutta siis enemmänkin just toi, että en mä niinku tajunnut ajatella tota, että se vaan niinku tuo tää tosta ton pikkusen eteenpäin. Joo, mutta se oli siis just niinku toi niinku hauiksen ja olkapään väli suunnilleen ja sitten toi rintalasta. Koska monellahan toi on niinku ihan erilainen toi, toi kylkiluitten rakenne. Jollakin se on tosi niinku paksu ja niinku syvä. Ja sit jos, en mä tiedä onko se Pekalla paksu tai vähän paksu, mutta silleen, että se tulee helposti yli, joo, tonne. Silloin tää on niinku tässä linjassa ja tää on täällä. Aivan. Niin se ei ole lyhyimmillään, vaan se on tossa noin. Tavallaan se venyy se rintalihaston kylkiluitten ympäri, mutta sitten kun sä lähdet punnertaan, niin sit mihin kohtaan sen pysäyttää. Et se on niinku mulla se on about tossa. Ne on niinku samassa linjassa. Sitten jos mä lähden painaa eteenpäin, niin aivan, se rintalihas ei enää ole siinä niinku ihan ensisijaisena. Varmaan se aika eri, tai aika paljon vahvempi varmasti supistus myös. Joo. Tuntee semmoisen puristuksen. Ja sit vaan koittaa niinku painaa sitä tavallaan koittaa painaa sitä kiinnityskohtaa mahdollisimman läheltä tätä toista kiinnityskohtaa. Niin, tavallaan niinku vaikka sä punoret tonne, niin työdät niinku näillä, niinku flyssissä. Jep. Ja tää, niinku tää kun on nyt niinku alarinnan, niin tavallaan mä tähtäisin tonne. Niin. Eli tonne. Ja sit jos tekee sternal pekkiä, eli keskimmäistä, niin sit taas tonne. Ja sit jos ylärintaa, niin sit taas tota kohtaa niinku toho. Joo. Eli sulla on tavallaan kolme kohtaa, mihin sä voit pyrkiä niitä painamaan. Joo. Sen liikkeen mukaan. Toi aina vaan mahdollisimman lähes tohon, tohon tai tonne. Se ylärinta menee jopa niinku tonne. Ja vähän olkapäät taamassa siinä. Siirrymme seuraavaan kerrokseen vipunostojen bariin. Kun et päästä sitä noin siitä. Vedätkö sä enemmän sivulle kyynärpäätä kuin ylös? Joo. Vedätkö niinku tänne? Vedän. Joo. Miks sä nostas sitä? Eikö se pitäis niinku nostaa sillain niinku tonne? Niin, mulla on varmaan joku vamma, kun se ei muuten niin se oli se. Joo. Aivan. Tennisolkapää. Tennisolkapää. Se on joo, se on paha. Se on tosi paha. Joo. Oh. Hyvä pumppi tulee kyllä. Pulla auttaa selkeästi. Pulla auttaa. Siinä oli siis, pullassa oli päivän ensimmäiset hiilarit. Hyvä. Helsingissä on painavammat painot kuin tuolla niin meillä päin. Niin on. Täällä on vahvempia ihmisiä, niin pitää olla vähän. Onkohan täällä oikeasti vahvempia ihmisiä? Ei, täällä on ihan heikkoja ihmisiä suuri osa. Patsi on täällä tuo Leskisen Jari, joka on aika vahva kyllä oikeasti. Mutta pysytään kaukana siitä, niin ei tuu heikko olo meille. Tässä sitten, ojentajia. Ei hirveästi olkapäässä ja rinnassa enää ole tuota paukkuja. Mitäs ojentajille? Joku mitään uutta kivaa keksitty tässä? On varmaan. Viime aikoina. Varmaan tuommoisessa tuplataljassa. Siinä on kiva tehdä kaiken näköistä. Se tulee varmaan takaa, mutta vaan pää tulee sinne. Joo, siis se, jos tarkoitat tuota niinku lateraalia. Niin molemmin pää siis. Tavallaan molemmin käsi. Joo, joo. Mä en oo sitä testannut, mutta se on pakko varmaan vetää takaa kuitenkin. On, on.
tapatitte siinä. Joo. Siinä on pari vaihtoehtoa, että sinne tulee ne vaijerit tästä ja sitten tekee tästä tai sitten yhdellä kädellä tekee täältä pään toiselta puolelta. Onko täällä semmoista, että me saadaan säädettyä tarpeeksi kappaleja? On. Täällä on kaikki tarpeellinen. Täällä on kaikki tarpeellinen. Onpa hyvä olla majorssi. Ja Sauta autti tosiaan siitä, että meikän täki toimi vielä täälläkin. Superina näin ja sitten näin. Mä melkein lähtisin sillä kapeella ja molemmin käsi istua. Se sopii hyvin. Saadaan vähän tukevampi sitten. Mut tuo ojentaja liikkeeksi aika stabiili. Joo, toi on tosi. Vaikea löytää tuota stabiilimpaa liikettä ojentajalla. Mä oon siellä vielä. Mennä vaan! Paina! Hyvä. Kauheat säikeet sullakin siellä. Mullako? Vielä? No ei pitäisi enää olla. Mä oon yrittänyt hankkiutua eroon niistä. Liian vähän pullaa, liikaa reeniä. On, se on täytyy. Sä teet liian kovia sarjoja. Niin, sekin on totta. Joo. Perkele. Lasuri lopetti toimimasta. Kun tätä lapa lähti irti ja sen jälkeen ei tapahtunut enää mitään. Järjettömät nuo puolierokki, tuo vasuri niin 2 tai 13 on vähemmän heti. Hyvin tulee. Joo. Purista vaan. Hyvä. Jep. Joku oli laittanut mulle sähköpostia, että käy pakkikselle kommentoimassa. Tähän se oli jostain tuntumareenaamisesta. Mä en muistanut sille vastata, enkin tietenkään en ole siellä pakkikselläkään käynyt kommentoimassa, mutta enää meidän reenit kyllä vittu mitään tuntumareenasta on ollut herran aikoihin. Et se, että jos me tehdään niinku tavallaan sillä tietyllä kohdelihaksella, niin ei se, tai siis sillä tavalla, että se on selkeästi kontrolloitu se toisto joka suuntaan, niin eihän se nyt mitään helvetti tuntumareenaamista. Et kuitenkin se, että tehdäänkö me tätä nyt tosta 130 paunalla tollain, vai sit se, että lyönkö me sinne 30 paunaa lisää ja tehdään sitä tavallaan keinolla millä hyvänsä. Niin ei tää siltikään niinku ole tuntumareenaamista se, että se tavallaan se toisto pyritään tekemään kuitenkin sillain suhteellisen puhtaasti. Kyllä. Mutta toi tuntumareenauksen käsite on muutenkin vähän silleen, kun kaikki voi käsittää se vähän eri tavalla. Niin, että mitä kyllä. Se ylipäänsä tarkoittaa. Niin kyllä. Se on vähän, niin. Ihmiset puhuu vähän eri asioista monesti kyllä. Sen suhteen. Mutta meidän reenityyli ei ole tuntumareenaamista. Olen pahoillani. Niin, mä en tiedä, miten tää tuntuu. Siltä näyttää. Me vaan ollaan heikkoja. Me ei pystytä käyttämään ton isompia painoja, kun me tehdään niitä lihaksia, mitä on tarkoitus reenata. Tää kyllä tuntuu, että siinä mielessä tää on tuntuma. No se on ihan totta. Kyllä tässä niinku jonkunnäköinen tunne tulee. Mutta vaikea tätä on tehdä, tai sanoa tuntumareenaksi, jos yrittää esimartta. Niin, eikä mieti tuntumaan ollenkaan, niin kyllä, ei se eihän tässä tule mietittyä sitä, että puristanko mä nyt ojentajalla, vaan se, että sä stabiloit sen kropan, sä pidät sen olkapään paikallaan ja sit sä ojennat sen käden suoraan. Täysillä. Niin. Ei se voi ottaa tuntumaan. Joo, ei sitä paljon mietiskellä tässä. Mutta jos siellä nyt joku pakkiksen lukijoista tätä katsoo, niin siinä teille vastausta. Mikä se kysymys sitten ikinä olikin. Tehdään mahdollisimman kovaa niillä resursseilla, mitä on annettu. Ja valitettavasti ne ei aina ole kovin hääviä. Meillä alkaa hommat olemaan valmiit nyt täällä. Iso kiitos Juholle, että otit meidän vieraaksi tänne. Ja kiitos Majorsille tietenkin, mahtavat puitteet. Tänne pitää tulla uudestaan. Lopuvuodesta tulee kuulemma lisää tavaraa, mitä pitää päästä kyllä testaamaan ehdottomasti. Mahtava tää aurinko, tai mikä tää päivänvalo täällä. Ja sopivan väliä, ei valittamista. Kiitos tästä. Kiitos.